Asiakkaat odottelivat sitä, että pääsevät palveltavaksi niin tällaisilla odotussohvilla, ja näitä sohvia sitten koristaa myöskin Alpo Sailon veistämät päät. Tiedetään, että tuolloin 1900-luvun alussa kulttuuriväki, puhutaanpa sitten eri alojen taiteilijoista, kirjailijoista, säveltäjistä, runoilijoista, he viettivät aika paljon aikaa kämpissä. Ja näin onkin sitten arvuuteltu, että ketä nämä ukonpäät esittävät. Kun katsoo näitä päitä tarkemmin, niin huomaa, että kyseessä taitaa olla sama ukko, mutta sillä on pikkusen eri ilme joka veistoksessa. Paras arvaus, joka näistä kuvista on esitetty, liittyy siihen, että ne kuvaisivat meidän kansallissäveltäjäämme Jean Sibeliusta. Tiedä sitten, totta vai tarua. Alpo Sailon käsialaa ovat myöskin nämä ovenpielissä olevat koristeet. Ja kun näitä katsoo tarkemmin, niin ajatukset menevät tuonne suunnilleen 2000 vuoden taakse. Ja tulee varmasti mieleen, että mitä ihmettä nämä ukot, joilla näyttää olevan tällaiset rahapussit kädessään, niin mitä ne esittävät? No, kyse on rahanvaihtajista, eli ammattikunnasta, joka oli varsin epäilyttävässä maineessa silloin 2000 vuotta sitten. Ja minun mielestäni pankin johto onkin osoittanut erinomaista huumorintajua tai ironiantajua hyväksyessään pankin ovenpieliin nämä koristeet.